Mihin perustuu jännittävä kertomus? Jos haluat kirjoittaa jännittävän tarinan tai näytelmän tai tehdä lyhyt elokuvan, olisi hyvä hyödyntää tällaista klassista kolmen näytöksen mallia. Jokainen tai miltei jokainen elokuva nykyään perustuu tähän. Tässä meillä on kaavio, joka näyttää, että ensin päähenkilöllä menee hyvin, hän kohtaa haasteita ja tässä hän epäonnistuu, mutta lopussa hän tulee pärjäämään. Tällaisessa näytöksessä meillä on siis sankari, protagonisti. Hän haluaa selvitä ongelmasta ja häntä vastassa on antagonisti tai vihollinen. Ja tästä kamppailusta pitäisi tehdä aika tasavertainen, eli niin, että alussa sankarimme on voiton puolella, tässä taas vihollinen on voiton puolella, mutta tässä sankarimme tulee voittaa. Tässä kolmen näytöksen tarinassa ensimmäisessä introssa tehtävänä on kertoa, mistä on kyse. Eli ketkä ovat tässä mukana, millaisia henkilöitä he ovat, mistä he pitävät, mitä on heidän erityisosaamisensa. Mikä on tämä ympäristö? Missä kaupungissa, missä maassa? Vai onko tämä kuviteltu ympäristö? Päteekö siinä kokonaan erilaiset lait? Esimerkiksi Nemo-elokuvassa olemme meressä. Ja siinä pätevät sitten tietysti eri lait. Tässä ensimmäisessä osassa meidän tulee vähän väläyttää, että joku uhka on lähellä. Ja tätä uhkaa tuodaan vielä enemmän esille tässä toisessa osassa. Eli ensin vaan kerrotaan ympäristöstä ja että siellä voisi olla uhka. Jos kyse olisi tulivuoresta, ensin näytämme, että lähistöllä on tulivuori. Toisessa kerrotaan, että tieteilijät ovat löytäneet mittauksissa, että tulivuoressa on toimintaa. Ja kun tullaan käännöskohtaan, ensimmäisen käännöskohtaan, niin siinä olemme tuhon partaalla. Eli tässä protagonistin tulisi päättää, aionko selvittää tämän ongelman. Tulenko ottamaan härkää sarvista kiinni ja pyrinkö voittamaan tämän vastustajan. Eli tässä käännekohtassa pitää valita, jatkaako sankarimme vai heittääkö hän pyyhkeet kehään ja antaa periksi. Ei antaa olla, en enää viitsi. Silloin tarina ei jatku. Mutta tässä tämän vastakkaisasettelun pitää olla niin tasainen, että ei tiedä pitäisikö jatkaa vai pitäisikö antaa olla. Hän kuitenkin jatkaa ja tähän päättyy osa 1, eli intro. Seuraavassa osassa, konfrontaatiossa, se on pituudeltaan puolet koko kertomuksessa. Siinä kerrotaan, minkälaisia haasteita hän kohtaa.